No niin, tervetuloa tässä toiseen uusen kamattamaan osaan Minecraft Hunger Gamesia. Tästä lähtee, saadaanko mitään? Ei saatu pentele. Miten me sitä alussa toiseen? Tulee lakaa on toinen, vähän enemmän jo osia tullut, mutta nyt kuitenkin ei saatu mitään alkutsessistä. Jotenpa meidän täytyy etsiä muita luutteja. Täällä on muistaakseni, tässä mapissa olen joskus ennenkin pelannut, mutta en kuitenkaan vähän aikaa. 21 pelaajaa jäljellä. Ja kissa tuolla hyppii taustalla oven kahvaan, penteleen katti, aina on menossa jonnekin. Oi, tästä lähtee kirves ja leather cappi. Oi, nyt on hienoja porkkanaa suuhun ja eikuppa ja men... Oi, kuule. Siellä ei ollut mitään aseetta, se varmaan halusi olla ehkä tiimissä, mutta nyt ei tiimejä, kuulkaa pojat, ole. Että se on semmoista raakaa peliä. Oi, ja täällä oli Stone Axe, otetaan sekin talteen, ettei kukaan muu käytä sitä minua vastaan. Ja missä se nyt chestit oli, kaikkia locationeita muista tältä mapilta, että missä ne chestit on, mutta ainakin sen muistan, että tuossa, täällä on yksi chesti tässä vesipaikassa. Vesipaikassa, oi, siellä se on. Stone Axe, joka puolella Stone Axe, nyt on jo kolme niitä. Joku sanoi jollekin, että sinä olet rumaa. Okei, okay. Mielenkiintoista. Oi, tästä lähti luuttia. Armoreita tuli. Noi, nyt on melkein täydellä. Raa, siinä on tyyppi. Noita pelaa, topela. Fight. Oi, se oli nopea fightti. Ja nyt on täydellä armorit. En eikä golden bootsia ja laittaa jalkaa. En niin paljon eroa nyt tee. Ja täällä kuuma ilmapallon luona on seuraava chesti, jos oikein muistan. Ja kyllä. No, vipu. Oi. Ja Stone Axe, mitä ihmettä? Mulla on noita jo 5 noita on. Jouskarisaatio, nyt on 3 nuolta, hei saadaan reiskittyä tässä pitkin seiniä. Ja tuolla on tuo huvipuisto, siellä on myös kamaa. Muun muassa korkealla tuolla huvipuistolaitteessa ja maankin tasalla. Joo, tää on aika iso ja mielestäni ihan hyvä mappi. Se on tietysti, että mistä kukin pitää, mutta tämä on hyvä mappi. Ja tuossa chesti. Hup, ei. No ei sitten. Ota hei, nyt se juoksi. Se ei tänne huomata mua. Porkkana ei sitten regeneroida varmasti healthia, jos ottaa damakea. No niin, se tietää myös, että silläkin on Stone Axe. Sillä on muitakin armoreita, jotenpa se ei huomannut meitä, jotenpa. Sneak attack incoming. Tulee täältä semmonen ovella hyökkäys, että luuttaa vaan, luuttaa. Oi, nyt se otti fall damagea ja nyt olen, noin. 9 pelaajaa jäljellä. Helmet, thank you, bootsit, thank you, oi, egg. Tuolla kananmunalla kun ampuni. Niin vihollinen ottaa damagea jonkun verran. Snowballejakin on 2 hidastaa vihollisen. Jolla on Gold Swordi ainakin. Ja tuolla on tuo iso rakennus, sinne ei jaksa mennä. Siellä ei yleensä ole kovin juurikaan mitään. Ruokakin saatiin onneksi. Pitäisikö se muuten se yksi chesti ottaa täältä? Kyllä pitää. Kyllä se pitää ottaa, ja ruokaa, no se ei sitä on. Sitähän ei yleensä ole kyllä liikaa Hunger Gamesissa. Ja minnekään suuntaisiin seuraavaksi. Suunnataan vaikka... Keksit on sitä muuten inviette. Noin, ei näe ketään. Puusallan ja. Ei, joo. Keksi naama ja... Ei kun jatketaan matkaa, pojat. Jatketaan matkaa ja täällä on tämä hieno beachi. Aurinkoranta. En jää aurinkoa nyt ottamaan. Tuolla on chesti. Onko siellä jotain aurinkovoidetta tai muuta kivaa? Katsotaan, ei. Joku oli jo ottanut sen. Crafting, ei kun tämä enchanting table on tuossa, mutta sitä ei nyt jaksa... Kirveeseen käyttää leveleitä ainakaan, kun ei niissä tule mitään hyvää kuitenkaan. Tulee vain jotain efficiency tai jotain muuta
Shaibaa, jolla ei tee PvP:ssä niinku yhtään mitään. Crafting tablekin olisi tässä. Jaa. Oi, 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 mitä ihmettä. Niin, ei edes osunut, mitä. Ammo. No niin, minäkin otan sitä damakea, sitä myrkkyä, sitä kananmunasta. Karkuun, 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 nyt ei hyvä, tuo kananmuna oli kunnon feili. Itelle kräähti naamalle. Mene, otan vähän etäisyyttä, joko. Nyt se heitti enterperu. No, pysyy vähän kauempana. No niin, nyt päästi jonkun aikaa jo siitä, kun se yksi tyyppi jahtas mua ja ollaan vihdoinkin taas päästy liikkeelle. Se yksi tyyppi pääsi karkuun, joka silloin yritti mut tappaa, mutta no. Eiköhän se saada hengiltä tai joku muu vielä hoitaa se. Jouskari ensin tota Power 1, no joo, ihan hyvä. Kai siellä jotain tekee. Ottaa ne vielä sitten enemmän damagea. Ja jaa, 13 nuoltakin on jo. Missäköhän kaikki on? Armorit voisi olla hieman paremmat, mutta parempi kuin ei mitään nämä. No niin. Ei ole mitään hyödyllistä inventorissa. Joo, tässä on tienekoja vähän katkenut, huonosti tehty silta. Joo. No, ei se auta kuin uida sitten. Yhtä hyvät sillat on kuin Venäjällä tässä. Eli katkenut keskeltä. Mutta nyt, missä kaikki ovat, täällä on näitä rakennuksia. Syödäänpä sitten mä porkkana. Joo. Katuvalotkin on päällä. Ei ole ilmeisesti vielä säästöt iskeneet tähän kylään ainakaan. Where is everyone? Missä kaikki on? Mutta tuskin tulee vastausta. Ainakin epäilen sitä vahvasti. Ei näy mitään missään. Missä kaikki on, siis... Onko ne jossain vuoristolla... Oi, katolla on joku! Jahas! Sillä on samanlaiset armorit melkein kuin mulla, mutta vähän huonommat jopa... Ouskari! Psiu. Oi! Noni. Mulla on nuolia nyt sen verran, että eiköhän tuo saa hengiltä. Yläkerta on... Katolla! Ja se on sinne pomppinut, josta hän täältäkään ei ilmeisesti pääse sinne. Onpas ovella kaveri. Sieltä se kahtoo, sillä en sanonut, onko siellä joku Golden Axe, kun sillä oli. En nähnyt kunnolla, mutta tuonne pitäisi päästä. Puun kautta sinne on varmasti kyllä päässyt. Ja tuosta muuten saattaa päästä. Tästä nimittäin on niin kyllä pääsekin. Oi nyt se huomasi, hyökkääkö se mun kimppuun. Tulet siellä, tuut se alas. Mitä se teki? Hän se lähti karkku. Jahas. Sinnekö se poika juoksi? Äläs nyt. En minä pahaa tee. Joku sanoo hello. Ja mitä se nyt? Nyt sä jo itse umpikujan. Tämä oli huono päätös. Huono päätös oli sinulle. Noin. Deathmatch alkaa aivan juuri kun sain tämä herrasmiehen tässä hengiltä ja... Hitto, kun ei ole kahta aeroingottia, se olisi aerosvordin kyhättyä, mutta kun ei. Ei auta, kun mennä Stone Axella, hän tässä muuta voi. Ja joo, uskarikin on, että en sanottu, niin siitä tää lähtee. Deathmatch. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja tästä lähtee, pojat. Mitä en sanottu, teepolleetii meni. Siellä on tappelu. Noniin. Hirveä massatappelu. Tulta. No ei tuo osunut kyllä mihinkään. No niin, nyt tuli osuma. Nyt tuli. No niin. Mitäs teet? Oi, hirveä jousitappelu. No niin, mitä teet? Pshu. Ender Pearl, mitä ihmettä? Vähän on heltit läheissä ja siitä ohi! That shot. Kiitos kun katsot ja se on seuraava osa. Se on moro.